Terve. Juomatestissä täällä on siprut, sitruspuns. Ja täällä on nyt sitten ihan jotain ulkomaan semmoista kieltä, mitä en ymmärrä, niin en tiedä sitten, mitä tämä pitää sisällään, mutta... Mutta sen kyllä nyt ainakin tuoksusta päättelee, että täällä on makeutusaineita. No, kokeilhan maistaa. Joo. Aluksi tulee ihan hyvä tommonen vähän sitruksen maku tuossa, mutta sitten potkaisee tuota makeutusaineen persille kuin muuli. Tässä ei ole edes hiirihappoja. Sekin tekee tästä kans vähän. Joo, ei tämä ihan minun maku oo, mutta kyllä tätä just ja just pystyy syödä, että ei tälle ihan nollaa voi antaa tai juoda, että niin tätä ihan nollaa voi antaa, mutta annetaan 0,5 kautta 5. Kyllä mä tuon varmaan väkisin alas vedään, mutta no, semmonen oli tuo. Mukavat päivät. Se on morjes.